Terve. Alkoi tuntua, että voisiko sitä tehdä jotain. Ollut tässä tämän viikon kotosalla yksi, kun vaimo ja lapset lähti reissuun. Kun muistelin tuota terassin pöydän tekoa ja teki sen tuossa pikkuterassin pöydällä, vanhalla pöydällä tuolla. Että voisi olla semmonen työpöytä, mitä ei tarvi niin varovaa ja sääliä. Kun tuokin on tarkoitus vielä kunnostaa sillä, että vaihtaa varo kansilauvat. Että se on ihan käytössä oleva pöytä, niin eikä tarvitse tuosta kannella ees takaisin, niin voisi tehdä semmoisen ihan kunnollisen työpöydän ja mielellään pyörille. Sen saa vaikka, no saa minun puolesta olla vaikka sään armoilla, mutta sitten voi panna vaikka autokatokseen. Sillä on helppo, jos siinä vaikka maalaa jotain, sen voi työntää helposti sitten tarvittaessa autokatokseen kuivamaan tai jotakin raskaampaa, niin sillä on hyvä kuskata. Että pannee kunnon pyörät siihen. Mutta ihan ensin kyllä täytyy kiittää kaikkia, että olette löytänyt kanavalle ja on tullut hyvin tilaajia. Ja sitten varsinkin se terassin pöytävideo, kun tekkiin tämän pöydän, niin se video, missä tämän tekkiin, niin se on ollut kyllä tosi suosittu. Ja on moni kehunut sitä pöytää ja sillä, että en tee kyllä tosiaankaan minkään kehujen takia tällä, että teen vaan, että on harrastus ja tykkään tehdä, on aina tykännyt tehdä niin puutöitä, mutta en ole tällainen dokumentoinut tai jonkun verran valokuvia ottanut, mutta en ole koskaan ennen videoa ottanut. Tämä taisi olla tämä terassin pöytä ensimmäinen, mistä otan videon ja julkaisen yleensäkään johonkin. Ja sai kyllä tosi hyvän vastaanoton, ja tykkään kyllä itsekin, että tämä onnistuu minunkin mielestä hyvin. Väri on justiin semmoinen, niin kuin ajateltiin, ja koko on jämäkkä. Passaa tosi hyvin näiden tuolien kanssa yhteen. Ja kokonaisuutena onnistunut. Että paljon paremmin mitä ensin ajattelin. Ainahan se tuntuu alussa, kun alkaa jotain uutta tekemään, mistä ei ole oikein mitään kunnon suunnitelmia, että mitähän sitä tulee. Semmoisenhan nämä minun projektit monesti vähän. Jos sitä tulee, niin tuleeko sitä mieleen ja kuin hyvin se onnistuu, tuleeko se niin näyttävää tai sen näköinen, mitä itse ajattelin. Sitä ei koskaan tiedä, kun alkaa tämmöisiä uniikkeja tekemään, että se on vähän usein aina jollakin tapaa arvotus. Että, niin kuin joku sanoikin, että tulee sitä, mitä sattuu tulemaan. Ja niinhän se on. Sitten tämä pitää aina huomioida sekin, että kun nytkin teki niin tavallaan rakennuspuutavarasta, mitä oli sitten tuosta lankusta, vaikka se oli ollut tuossa katoksessa ja kuivanutkin siinä, varmaan pari kuukautta oli ollut siinä tapulissa, niin, ja näytti, että oli pysynyt niin kohtuu suorana ne lankut. Niin sitäpä ei koskaan tiedä, kun se lyön kassa ja ruuveilla pakettiin. Ja tässä kun aurinko porottaa hirviästi, niin alkaako se kuin vääntyilemään nuo lankut. Vielä ne ei ole alkanut pahemmin. Siinähän me pantiin silloin kynärako näihin. Semmoinen, että se oli aika semmoinen nahkeen. Tässä on tullut nyt no ne on jokainen väli varmaan pari milliä yhteensä. Eli jokainen lankku on niin 2 milliä kaventunut. Niin siinä on sekin, että kun tekee tämmöistä tavallaan raakatavarasta, niin puusepelle raakatavaraa, tämmöistä tosi ei ole mitenkään tosiaankaan mitään puusepän tavaraa tämmönen lankku. Siinä on se iso elämisen riski, että tämäkin on vähän aina, minä aina varravun näissä omissa, kun mä tiedän sen, että siinä saattaa käydä vaikka sillä, että ensi keväänä vaikka, niin saattaa käydä sillä, että tämä lankku, vaikka ne nyt on hyviä tasalla, ihan pikkusen on tullut muodonmuutosta näihin, mutta ei pahasti. Niin se saattaa joku lankku vaikka puoli senttiä nousta tältä yhdeltä kulmalta toista päästä toiseen suuntaan, että se menee rupellille. Niin semmosia on tavallaan varautunut sillä, että kun tämäkin on kuitenkin paksua tavaraa, niin
ja mulla itsellä onnistui, niin siinä ei mitään ongelmaa, kun minä sen tiedän ja osaan korjata, niin ei muuta kuin höylöllä pois sitten ja uusi käsittely. Että sillähän se korjataan. Höylällä ja hiomalla. Että ja joka tapauksessa niin tämähän on vähän niin kuin terassiöljyllä tehtykin, että todennäköisesti pitää niin vuosittain öljytä uudestaan. Ihan sama mistä tekee ja miten tekee tämmöisen terassinpöydän niin ulos, kun tämäkin on tässä satteessa ja auringonpaisteessa ja talvet ja kesät, niin se on ihan sama mistä se tehdään, niin se vaatii huoltoa ja ei ole ikuinen. Eihän se ollut tuokaan komposiittipöytä, että näytä sitten. Tämä on kyllä jo 15 vuotta vanha tämä pöytä, että se komposiitti alkaa sillä niin kovettumaan, siitä lähtee paloja ja tuohan mennyt tuo pinta ihan niin tuolla ei haalistunut, vaihtanut väriä. Mutta siinä on vielä runko hyvä, niin mä ajattelin, että mä paan siihen vaan uudet lauat. Mutta tosiaan minä kyllä niin vielä kerran haluan kiittää siitä ja että on löytänyt uusia jäseniä kanavalle ja on videoa katsottu niin paljon, että se on niin semmoinen asia, että kyllä niitä vaan tulee tehtyä sitten herkemmin, kun niitä katsotaan. Sehän on ihan tyhjä. Jos ei yksikään katsoja katsoisi, niin sehän silloin ihan tyhjä tehdä. Että tuo on niinkö, Kaista on sen verran luova ihminen, että se tuo editointikin ja tommonen, niin on semmoista ihan, tuntuu ihan mukavalta. Kyllähän se toisaalta on niin tämmönen vielä suoraan kameralle puhuminen, niin minä en ole mikään niin puhuja ollut koskaan, että mä oon vähän aika introverttiluonne, että semmonen varsinkin pikkusenkaan outojen ihmisten seurassa, niin aika semmonen vähän niin kuin ujo ja en paljon välttämättä keskustele tai osaa keskustella. Ja keskustelen kyllä, jos osaa jostakin keskustella. Niin. Semmoinen, ja osittain senkin takia alkoin tekemään tätä tupea, että siitä pääsi vähän eroon, että kehitys että tämä lähtee tämä juttu nyt ihan poloveilemaan, mutta ei saa haittaa mitään, tehdään tästä vaikka erikseen sitten jutteluvideo, niin mikkikin on päällä kertanut. Sekin on vielä, että se pitää aina muistaa, tahtoo välillä unohtua. Niin. Vähän sen takia, että kehitys tämä sosiaalisuus vähän sillä, että olisi semmoinen avoimempi ja muuta. Että. Mutta en minä kuitenkaan niin ujo ole, mitä on oli vaikka yläasteella, että kun oli joku äidinkielen esitys, mikä piti esittää luokan eessä, niin, ja siinä oli sillä, että sai improvisoida ja kun meitä oli muutamia, tai ainakin minä olin tosi ujo poika, niin ei nyt muita niin ujoja ollut silloin, niin piti lukia siinä ryhmänä luokan eessä ääneen jotain, niin eihän minä saanut sanaa suusta, niin se vähän helpotti, kun opettaja sanoi, että saattaa vaikka pukkeutua naamarit päälle tai jotain. Että. Niin minähän otin kotua semmoisen vanhan kuminaamari, koko pää piiloon ja hirviä iso nokka ja kauheat silmäpussit. Ja sen kun pani päähän, niin kyllä mä ehkä vähän paremmin sain siinä esiinnyttyä, mutta sitten ei tahtonut taas siinä oli tyttöjä ja muut siinä ryhmässä, niin ne ei tahtonut saada vuorottaa sitten esiinnyttyä, kun ne nauratti niin paljon se minun naamari, että joo. Sen tosiaan haluan vielä sanoa, että saa jättää ja mielellään vastailla, jos jättää kommenttia, että positiivista tai negatiivista. Saa kommentoida, mitä tuntuu, että haluaa kommentoida. Niin YouTubessakin kommenttikenttä on auki, niin mielellään otan kommentteja vastaan. Vaikka nyt tähän pöytävideoon tai mihin vaan, niin voisiko tehdä jotenkin eri lailla tai tällä, että jos vaikka päätys tekemään itse samanlaista, niin jos joku asia mietityttää, niin
voi kysyä. Sitä varten on kommenttikenttä. No nyt voisi melkein jo vastata, että tekisi vaikka jotain eri lailla, niin tulee mieleen, että säätöjalat voisi laittaa ja sitten kuitenkin kohtuu isot pari päivää tai parikymmentä tuntia varmaan meni tekemisessä tässä, niin joko sinkityt ruuvit tai sitten jotkut terassiruuvit, rosteriruuvit. Mä nyt niitä koko Oravassa katsoin niitä sinkittyjä ruuveja, niin ne oli niin kalliita. Olisiko se ollut 30 luokkaa luota ja nuo oli nuo normiruuvit jotain 15 euron luokkaa, niin näyttää eiköhän nuo vältä, että 6 millin ruuveja laittaa, niin kestää varmasti pitkään. Ja sittenhän minä voin nyt, kun tämä on kasattu, niin mä näen niin esimerkiksi tähän tason alle voisi lisätä vielä joka väliin yhden poikkipuun ja panna rosteriruuvalle kiinni, niin se vielä varmistaa sitä, että ei ala nuo lankut vääntymään ainakaan sen takia, että siellä on ruuveja poikki. Kun ne saattaa, kun tarpeeksi elää tämä pöytä, niin turpoa ja kuivuu vuoron perään, niin muutaman vuoden päästä alkaa napsun poikki nuo perusruuvit. Mutta sepä menee taas siihen kategoriaan, että katsotaan miten pöytä kestää ja elää ja tällä, että pitääkö korjailla. Niin ne on aina nämä diy-projektit vähän semmosia, että niistäpä ei koskaan oikein tiedä, että miten ne käyttäytyy. Jos ei sitten tee ihan niinkö jotakin semmoista, mikä voi olettaa, että on puusepään kuiva ja tällä, että ja viimeisen päälle puutavaraa, että tämäkin oli kakkoslavun lankkua. Joo. Mutta siinäpä ne höpinät tästä tällä kertaa ja aletaanpa suunnittelemaan seuraavaa projektia, eli tätä työpöytää nyt sitten.